Tervehdys! Olemme kuulemma siirtyneet 8 kuukautta kestävään syyskuun aikaa, ja mikä siinä, jos se on tämmöinen, niin kyllä tämän kanssa voidaan elää. Onhan tämä nyt huomattavasti parempi kuin viime vuotinen kokeilu 6 kuukautta kestäneestä marraskuusta. Kulunut viikko on irvailtu hallitukselle siitä, että se pystyttelee valkoposkihanhille ruokintapeltoja ympäri maata. No, maailman toimivin kaupunki Helsinki on tässäkin etujoukoissa. Se on nimittäin tänne kaupungin äärimmäiseen ydinkeskustaan Töölönlahdelle perustanut kokonaisen hanhipuiston. Ja nyt Helsinki ja Helsingin veronmaksajat tietysti odottelevat korvauksia hitaammilta maaseutukunnilta tästä uhrauksesta. No, nuo vajamajat tuossa takana eivät kuitenkaan ole valkoposkihanhille, vaan viikonloppuna järjestettävän Helsingin puolimaratonin osanottajille. Mutta siltä se nyt näyttää, että Martin päivänä 11. marraskuuta ei päästä hanhia syömään, koska valkoposkihanhet pitää haudata maahan. Sen sijaan Kanadan hanhia saa metsästää ja syödä, ja niitä ei toisistaan erota oikeastaan kuin lintutieteilijän taidoilla, mutta se on sitten jo vähän toinen juttu. Ministerit ovat jälleen liikkeellä tällä kertaa Lahdessa Scanian lakkautettavalla linja-auton koritehtaalla. Liikkeellä ovat elinkeinoministeri Mika Lintilä ja vaalipiirin kansanedustajat Aino-Kaisa Pekonen, sosiaali- ja terveysministeri sekä Lahdessa asuva ulkomaankauppaministeri Ville Skinnari. Tästä näyttää tulevan ihan joka perjantainen perinne, joten pitäisikö sittenkin harkita uudestaan ehkä hieman kevyesti heitettyä ehdotusta siitä, että valtio ostaisi nämä lakkautettavat tehtaat. Tosin Naantalin nesteen öljyjalostamo se taitaa oikeastaan jo omistaakin, mutta Kaipolan UPM-paperitehtaan se voisi ostaa, rätkäyttää ja tehdä siitä setelipainon, nimittäin näyttää siltä, että rahaa tarvitaan. Maskisuositus on, kuten torstaina kuultiin, tiukentumassa. Ja lähipäivinä arvioidaan viranomaisten toimesta alueellisesti, että onko alue siirtymässä koronaepidemian kiihtymisvaiheeseen vaiko eikö. No, Lieksan maskiviikko on jo käynnissä, mutta muilta osin vielä toimia odotellaan. Se ei tietysti millään tavalla estänyt jo torstaina iltapäivällä radiojuontajaa julistamasta levyjen välissä, että tiukennettu maskisuositus on voimassa saman tien. Paljosta ei voi olla varma, mutta se kyllä tiedetään, että viranomaispäätöksiä ei kyllä tehdä radiostudiossa levyjen välissä, tai ei ainakaan tähän saakka ole tehty, mutta ans katsoo nyt, miten näiden tiukennusten kanssa sitten tulee käymään. Se on kyllä huomattu jo maaliskuusta lähtien, että kovin paljon on liikkeellä koronapoliiseja, jotka haluavat kieltää kaikki sellaiset palvelut, joita he itse eivät tarvitse tai käytä. No, toisaalta Väestöliitto on taas huolissaan suomalaisten syntyvyyden laskusta. En ole mikään asiantuntija, mutta olisiko niin, että 2 metrin turvaväli kuitenkin jollain tavalla haittaa parin muodostusta? Saattaapi olla. Tämän viikon covidioottipalkinto menee Kouvolan pallonlyöjien johtoportaaseen, nimittäin kun pesäpallofinaalissa Kouvolassa kansa pakkautui parhaille paikoille, niin Kouvolan pallonlyöjien puheenjohtaja lausui mediassa tarmokkaasti, ettei hän ala katsojia paapomaan. Taidatko sen paremmin sanoa, että aika typeriä tämmöiset viranomaissuositukset vai mitä? No joo, maailmassa on nyt 24 miljoonaa koronasta toipunutta ja täällä Suomessakin melkein 8 000, joten pysykää turvassa.